No niin Hyvää alkuiltaa ja tervetuloa seuraamaan tätä THL yleisötilaisuutta koronarokotuksista. Meillä on aluksi kaksi lyhyttä esitystä, joiden jälkeen asiantuntijamme vastaavat teidän katsojien ennalta lähettämiin kysymyksiin. Kiitos kaikista kysymyksistä. Niitä on tullut valtava määrä, eli reilut 1600 kappaletta. Tähän webinaariin olemme poimineet kysymykset, jotka toistuvat kaikkein useimmin. Lisäksi hyödynnämme kysymyksiä, kun päivitämme verkkosivuillemme tietoa koronarokotteista ja rokotuksista. Minä olen Piritta Rautavuori, viestintäpäällikkö täällä THL. :ssä. Lisäksi paikalla ovat THL johtava asiantuntija Mia Kontio ja ylilääkäri Hanna Nohinek sekä Fimeasta ylilääkäri Maija Kaukonen. He kertovat nyt ensin koronarokotusten etenemisestä Suomessa sekä käytössä olevista rokotteista ja niiden turvallisuudesta. Suomenkielistä viittomakielen tulkkausta hoitavat Evantian Sandra Aaltonen ja Ida Bernhard. Tilaisuuden tallenne lisätään myöhemmin suomeksi ja ruotsiksi tekstitettynä THLn YouTube-kanavalle. Nyt ensimmäisenä esiintymisvuorossa Mia Kontti, ole hyvä. Kiitoksia ja oikein hyvä alkuiltaa minunkin puolestani. Katsotaan ensin, missä tilanteessa Suomessa ja vähän maailmalla ollaan koronarokotuksissa. Tässä vielä kertaukseksi, mitä koronarokotteita Suomeen ollaan hankkimassa tai hankittu ja niiden määriä. Ja kuten nähdään, niin tässä näitä BioNTech-Pfizerin Comirnaty-rokotteita on kaikista runsaimmin Suomeen tulossa. Tässä on vähän arviota Suomeen tulevien rokotteiden määristä. Tai tuo Q1, eli tammi-helmi-maaliskuun määrähän on jo varmistunut, eli mitä Suomeen on tullut. Suomeen tuli noiden kolmen kuukauden aikana yhteensä yli 1,3 miljoonaa rokoteannosta. Ja nyt tässä maalis, anteeksi huhtitouko kesäkuussa on tulossa noin 5,6 miljoonaa rokoteannosta, mutta tässä on nyt vielä epävarmuuksia sitten tämän Janssenin toimitusten myötä. Ja tässä on nyt laskettu kaikki rokotteet, jotka mahdollisesti tulevat ja jotka on varmistuneet tulevaksi. Ja sitten siinä on myöskin arviota nyt vielä sitten loppuvuodenkin rokotemääristä. Vahvistamatta tällä hetkellä ei näihin lukuihin ole vielä laskettu, on ö, juuri ilmoitettu BioNTech-Pfizerin komirnatyn lisämäärä, joka oli 50 miljoonaa Eurooppaan tai EU-alueelle, ja siitä Suomen osuus on noin 600 000 annosta, ja tätä olisi toimitettavissa nyt huhti-touko-kesäkuun aikana, mutta me emme vielä tarkemmin tiedä milloin ja, ja missä Tahdissa. Siitä emme ole saaneet vielä vahvistusta. Paljon on kysytty jakeluperusteista Suomessa, että millä perusteella näitä rokotteita on jaeltu, koska kuten no, tuossa nyt vähän hailakoita noi erot tässä kartassa kuntien välillä rokotuskattavuudessa, mutta Suomessa ei siis ole missään vaiheessa rokotteita jaettu pelkästään väestön perusteella tai koko väestön perusteella. Joten ei tarvitse olettaakaan, että rokotuskattavuus olisi vastaava kaikissa kunnissa. Ensimmäisten kuukausien aikana näitä RNA-rokotteita, eli BioNTech Pfizerin ja Modernan rokotteita, on jaettu terveydenhuollon ammattilaisten ja iäkkäiden henkilöiden määrän mukaan, eli yli 70-vuotiaiden. AstraZenecan rokotetta on sitten jaettu aikuisväestön, nuoremman aikuisväestön, eli 18-69-vuotiaiden mukaan, koska alun perin AstraZenecaa ei suositeltu sitten vanhemmille ikäryhmille, niin tätä jakeluperustetta ei myöskään sitten väliaikaisesti muutettu. Ja nyt kun pääsemme sitten iäkkäinen rokotusten ensimmäisen rokotuksen loppuun, niin jakeluperustettakin nyt muutetaan. Eli toukokuun alusta lähtien kaikkia Suomeen tulevia rokotteita jaellaan 18-69-vuotiaiden määrän mukaan. Ja huomioitavaa on kanssa myöskin tämä, että rokotus rekisteröityy tämän rokotetun henkilön asuinpaikkakunnan mukaan, eikä suinkaan sen mukaan, missä hänet rokotetaan. Rokotusjärjestyksestä Suomen rokotusjärjestys on tehty lääketieteellisin perustein. Ja aluksihan rokotettiin näitä ensilinjan terveydenhuollon ammattilaisia, jotka hoitavat koronapotilaita sekä ympärivuorokaut, vaan ikääntyneen ympärivuorokautisen hoivan asukkaita, sekä henkilökuntaa ja sitten ikääntyneitä. Ja nämä ryhmät on käytännössä nyt rokotettu. Sitten on riskiryhmäläiset, eli lääketieteellisen perusteen riskiryhmään kuuluvat alle 70-vuotiaat, he, joilla on vakavalle koronavirustaudille erittäin voimakkaasti altistava sairaus. Heitä on noin al, vähän vajaa 300 000. Ja sitten riskiryhmä kaksi, joita on jo sitten yli 600 000. Ja nyt rokotusjärjestys, miten tämän jälkeen jatkuu, on vielä auki. Ja tämä on hallituksen käsittelyssä tänäänkin. Tässä on THLn esitys, joka ei siis vielä ole voimassa, niin pääkohdittain. Eli ikäjärjestystä ehdotetaan jatkettavaksi vanhimmasta nuorimpaan 10 vuoden ikäryhmissä. Eli seuraavaksi oli sitten vuorossa näiden riskiryhmien jälkeen 60-69-vuotiaat perusterveet aikuiset. Ja siitä sitten 10 vuoden ikäryhmissä alaspäin kunnes päästään 16 vuotta täyttäneisiin, koska tällä hetkellä ei alle 16-vuotiaiden soveltuvaa rokotetta ole vielä käytössä. Soteammattilaisten rokottamisesta THL esitti, että voimakkaan epidemiatilanteen mukaan terveydenhuollon kantokyvyn turvaamiseksi soteammattilaisia rokotettaisiin. Ja tästä alle 16-vuotiaiden aikataulusta ei vielä ole tarkempaa tietoa, mutta ö, näitäkin rokotteita, rokotteita tutkitaan myöskin nuoremmille lapsille. Kaikille siis tullaan kyllä tarjoamaan rokotetta, mutta kyse siitä, että koska saadaan, niin on ajoituksesta kiinni ja siitä, kuinka paljon me rokoteannoksia Suomeen viikoittain saadaan. Ja tässä on nyt arviota tästä rokotusten etenemisestä. Tosiaan nämä ensimmäiset ryhmät on jo rokotettu. Näitä terveydenhuollon työntekijöitä rokotetaan koko ajan, jotka kuuluvat ensimmäisiin ryhmiin, koska siellä siirtyy uusia työntekijöitä myöskin koronapotilaita hoitamaan niin heitä rokotetaan edelleen. 70 vuotta täyttäneet arvioidaan, että on saatu pääosin rokotettua tällä viikolla. Riskiryhmään yksi kuuluvat ovat jo pääosin monin paikoin rokotettu, ja riskiryhmään kaksi kuuluvia niin arvellaan, että on rokotettu aivan viimeistään toukokuun loppuun, mutta ehkä jo toukokuun alussa. Tämä riippuu siis Suomeen tulevista rokoteannoksista. Toukokuussa siirrytään siis todennäköisesti ikäryhmäkohtaiseen rokottamiseen vanhimmasta nuorimpaan ja tätä sotehenkilökunnan rokotuksia tarkennetaan. Tämän hetken arvion mukaan kaikkien halukkaiden arvioidaan saavan ainakin sen yhden rokotannoksen viimeistään heinäkuussa, kaikkien siis yli 16-vuotiaiden. Tässä on sitten vain esimerkkiä siitä, että sen mukaan kun rokoteannosten määrä Suomeen on kasvanut, niin sitä enemmän on rokotettu. Ja tässä huomataan, että rokoteannosten määrä on ollut niin vähäinen, että viikonloppuisin ei ole juuri ollut tarvetta rokottaa, mutta sekin nyt muuttuu, eli tarpeen vaatiessa rokotetaan myös viikonloppuisin. Ja parhaimmillaan rokotettu yli 40 000 annosta päivässä. Tässä näkyvät rokotemäärät ensimmäisen annoksen kohdalta rokot rokotevalmisteittain. Niin tässä nähdään, että BioNTech-Pfizerin komirnaty on otettu ensimmäisenä käyttöön, ja sitä on myöskin todellakin annettu eniten, kun sitä on Suomeen eniten tullutkin. Moderna näyttää vähän huonolta tuolla alussa, mutta määrät olivat niin pieniä, että se alkoi varsin vaatimattomasti. Ja nyt sitten ö, toivottavasti tulee enemmän rokoteannoksia myöskin Modernalta. Ja AstraZeneca aloitettiin viimeisenä. Rokotuskattavuus tällä hetkellä ikäryhmittäin ö, 90 vuotta täyttäneiden rokotusmäärät tuskin enää nousevat. Siellä ei kaikkia kuitenkaan voida rokottaa, niin se on, heidät on jo rokotettu kokonaan nämä ryhmät, 80 vuotta täyttäneet, 88-9 alkaa olla myöskin kaikki rokotettu ja 70-vuotiaissa on vielä vähän rokotettava, mutta ei kovin paljon ja 65-69 ikäryhmästäkin on rokotettu jo yli 40 prosenttia ja kuten näkyy niin iäkkäimmissä ryhmissä on jo kakkosannokset aloitettu. Suomen rokotuskattavuudesta ja annetuista annoksista, niin ensimmäisiä annoksia on annettu 1,2 miljoonaa ja toista annosta noin 110 000 kappaletta. Koko väestöstä yhden annoksen on saanut noin 22 prosenttia, kaksi annosta on saanut vain 2 prosenttia, koska siirryttiin siis tähän 12 viikon annosväliin. Ja 16 vuotta täyttäneistä, eli niistä, jotka voidaan tällä hetkellä rokottaa, ensimmäisen annoksen on saanut 26 prosenttia. Eli mielestäni tämä on todella hyvin tässä vaiheessa. Ja kaksi annosta on tuo 2,4 prosenttia. Yhden annoksen rokotekattavuus EU-maissa 18 vuotta täyttäneillä on 19,5, eli tästäkin näkyy kartasta, että Suomi on kyllä varsin hyvä tässä ykkösannoksen kohdalla, mutta kakkosessa sitten jäljessä. Mutta meidän täytyy muistaa, että vaikka Euroopassa tilanne on alkaa olla kohtalaisen hyvä rokotusten myötä, niin koko maailman tasolla näin ei suinkaan ole. Koko maailman väestöstä vain 5,9 prosenttia on saanut ykkösannoksen. Tässä on myöskin nyt muutamia maita otettu Suomi on varsin kärjessä näissä rokotuksissa. Mutta tuolla sitten jos katsotaan pohjilla, on Afrikan maat 0,7 prosenttia Aasian maat 3,2. Ja tässä, kun katsotaan näitä osuuksia mantereittain, niin Afrikan, Afrikassa on rokotettu todella vähän kuten myös Etelä-Amerikassa loppujen lopuksi. Sitten vielä muutama sana semmoisista kysymyksistä, mitkä oli tuolla hyvin usein kysyttyjä, niin onko oikeus saada rokote muualla kuin omassa kotikunnassa? Niin ensisijaisesti jokainen saa rokotuksen omassa kotikunnassaan, mutta sosiaali- ja terveysministeriön päätös on, että henkilöllä on myös oikeus saada se sellaisessa kunnassa, jonka alueella hän oleskelee säännönmukaisesti tai pidempiaikaisesti. Mutta Tässä täytyy ottaa huomioon, että rokotteita jaellaan nyt siis kuntiin väestömäärän mukaan, joten jos on sellainen kunta, missä on runsaasti mökkiläisiä suhteessa sitten kunnan asukkaisiin, niin tässä voi tulla viiveitä, koska sinne, siellä ei sitten riittävästi rokotteita näihin ole. Joten kehottaisin kyllä sitten, että jos kakkosrokotus osuu sinne mökki, mökkeilykaudelle, niin, niin sitten kotikunnassa kävisi kuitenkin, kun varmasti käydään kesän aikana vähintään kerran, niin kävisi sitten silloin, kun kakkosrokotuksen aika on. Ja kotikunnattomien rokotukset, niin on kuitenkin STM-suositus, että se annetaan kotikunnattomillekin ja tai niille, joilla ei ole oikeutta saada ennaltaehkäiseviä julkisen terveydenhuollon palveluja Suomessa. Rokotuksia ei kuitenkaan anneta matkailijoille eikä lyhytaikaisesti Suomessa oleskeleville, mutta kuitenkin ulkomaalaisille, jotka Suomessa asuvat. Ja sitten taas suomalaiset, jotka asuvat ulkomailla, niin he saavat rokotteen sitten sen maan mukaan, missä asuvat, tai sitten jos he käyvät Suomessa, niin voivat sen rokotteen saada. Tässä oli kaikki minulta tällä kertaa, ja Hanna jatkaa. Tervetuloa tähän tilaisuuteen minunkin puolestani. Katsotaan Suomessa käytettävien koronarokotteiden turvallisuutta. Ja turvallisuudesta ei oikein voi puhua ilman, että puhuisi myöskin tehokkuudesta, koska on aina kysymys näiden hyötyjen ja haittojen välisestä suhteesta. Suomessa käytössä olevat koronarokotteet on tässä. Tällä hetkellä meillä on kolmen, kolmea eri rokotetta, joista kaksi on RNA-rokotetta, yksi on adenovirusvektorirokote ja tuota toista adenovirusvektorirokotetta me vielä odotellaan sen lähettäminen Eurooppaan pysäytettiin tässä kaksi päivää sitten. Näistä me tiedetään tyypillisistä oireista rokottamisen jälkeen, ja jotka on tulleet esille niissä tehotutkimuksissa, mitä näillä rokotteilla on tehty siinä vaiheessa, kun niille haettiin myyntilupaa. Eli nämä perustuvat useamman kymmenen tuhannen ihmisen rokottamisen seuraamiseen noin kahden kuukauden ajalta. Siellä me tiedetään, että nämä tyypilliset oireet rokottamisen jälkeen on ne pistospaikan kipu, punotus, kuumatus. Ja sitten on tämmöisiä yleisoireita, kuumetta, lihassärkyä, väsymystä. RNA-rokotteilla ne tyypillisesti on voimakkaampia tuon toisen annoksen jälkeen. Harvinaisia haittareaktioita RNA-rokotteilla tiedetään, että niillä on vakavia allergisia reaktioita, anafylaktistyyppisiä tai anafylaksia, noin yksi per 100 000. Ja tämä on selvästi enemmän kuin mitä me ollaan normaali oloissa totuttu odottamaan. Se on yleensä noin 1,5 miljoonaa tai yksi miljoonaa rokotettua kohti. Ja samanlainen harvinainen allerginen haitta on noilla molemmilla Modernalla ja ja rokotteilla. No AstraZenecan adenovirusvektori niin sille on myös tyypillistä pistospaikan oireet, kipu, punotus, turvotus, kuumotus ja sitten on kuumetta, lihassärkyä ja väsymystä, kolotusta ja ihan sairauden tunnetta jopa niin, että, että on jouduttu jäämään päiväksi tai pariksi sänkyyn rokottamisen jälkeen. Mutta me tiedetään, että toisen annoksen jälkeen nämä yleensä tulee paljon lievempiä. Ja nyt sitten viime viikkojen aikana on herätty siihen, että harvinainen haitta, joka tähän AstraZenecan rokotteeseen on liitetty, niin on tämmöinen veren hyytymisen häiriö. Ja siinä sen ilmaantuvuus on samaa luokkaa kuin tuo vakavan allergisen reaktion 1 per 100 000. Tosin tässä on maakohtaista vaihtelua niin, että esimerkiksi Isossa Britanniassa niin puhutaan, että se on noin 1 per 600 000, mutta sitten on maita tässä meidän lähellä niin kuin Norja, jossa, se on jopa 1 per 27 000 annosta. No, näistä koronarokotteiden haittavaikutuksista niin vastaa, niiden vastaanottamisesta vastaa Fimea, ja Maija täällä on vastaamassa Fimean puolesta kysymyksiin, mutta nämä on kaikki hyvin avointa, että kun te itse rokotettuna tai teitä hoitava ää, terveydenhoitaja tai, tai lääkäri ää, teidän kanssa havaitsee, että teillä on joku haitta, jota te ajattelette, että liittyy rokottamiseen, niin silloin te voitte itse tai se terveydenhuollon ammattilainen voi tehdä sen haittailmoituksen ja se päätyy Fimeaan ja Fimea ää, sitten niitä käsittelee ja, ja katsoo, että että onko ne vakavia luonteeltaan vai onko ne ei vakavia luonteeltaan. Ja näistä tulee viikoittain sitten raportit, että niitä pystyy sieltä Fimean sivuilta katsomaan. No, tämä verihyytymihäiriöilmoituksen, niin, niin siitä on viime viikolla tullut tuoret kaksi julkaisua Saksasta, Itävallasta, Norjasta. Ja tässä on kyseessä hyvin uudenlainen tauti, Siinä on hyytymistä, mutta sitten myöskin vuotoja. Ja tästä on ehdotettu, norjalaiset ja saksalaiset on ehdottaneet sille tämmöistä nimeä kuin että Vaccine Induced Immune Thrombotic Thrombocytopenia, eli VITT. Tämä ei ole vielä sen virallinen nimi, ja, ja tota, varsinkin maailman terveysjärjestö vielä suhtautuu kysymysmerkillä, että onko tässä sitten kuitenkaan lopulta rokotteen aiheuttama yksin aiheuttama reaktio vai onko rokotteella myötävaikutus, sen vuoksi he vielä tuota nimeä miettii, mutta että tämmöistä on eurooppalaiset ehdottaneet. Ja tosiaan sen ilmaantuvuus on erilainen eri maissa, riippuen siitä, että, että tota, miten hyvin seurantajärjestelmä toimii, mutta ehkä myös sen vuoksi, että voi ajatella, että varsinkin jos tämä on tämmöinen autoimmuunireaktio, niin, niin, siinä saattaa olla perimällä jotain merkitystä. Eli Norjassa 1 per 27 000, tanskalaiset just raportoi 1 per 40 000 rokotettua, Saksassa noin 1-2,5 per 100 000 rokotettua, Isossa Britanniassa 1 per 600 000 rokotettua, ja meidän Suomen ihan tuoreimmat tiedot näyttävät siltä että noin 1 per 62 000 rokotettua tähän eiliseen päivään mennessä. No. Mitä tästä sitten seuraa, niin monet maat ovat tulkineet tätä signaalia tietysti omalla tavallaan. Vähän riippuu siitä, että kuinka vakava koronaepidemia siinä maassa on, onko vaihtoehtoisia rokotteita käytössä ja miten kukin maa sitten ymmärtää sen, että mikä biologinen mekanismi tässä on takana. Tällä hetkellä ei tiedetä, mikä sen tarkasti aiheuttaa, mikä mekanismi, ajatella, että se on tämmöinen immuuni tai autoimmuuni, mutta mitään yksittäistä riskitekijää ei ole vielä tälle löydetty. Ja tämä tekee sitten tämän rokoteohjelman ohjauksen hiukan hankalaksi, että, että tota, miten menetellään. Se, mikä ehkä eniten nousee esille, on se, että, että näyttää siltä, että tämä olisi ikään liittyvä. Että mitä nuoremmasta rokotetusta on kysymys, niin, niin tota, sitä enemmän tätä on, on, nähty sitten siellä, vaikkakin tämä toki on, on, hyvin, hyvin harvinainen. Ja tästä sitten maat on päättäneet, kuten Suomi ja Ruotsi, että me ää, rajataan ää, että rokotteen käyttö yli 65-vuotiaille, joiden keskuudessa ei ole nähty yhtään tällaista haittatapahtumaa. Islanti on vetänyt tuon rajan niinkin korkealle kuin 70. Norja päättää tänään, varmaan pari aikaa pitämässä tässä lehdistötilaisuutta. Tanska eilen kertoi, että he ei anna tätä rokotetta kenellekään. He totesivat, että se rokotteen hyöty haittasuhde on edelleenkin huomattavasti hyödyn puolella, mutta koska heillä on vaihtoehtoisia rokotteita ja iso osa näistä alttiimista, koronalle alttiimista ryhmistä on rokotettu, niin, niin he toistaiseksi ei tätä rokotetta käytä. Belgia ja Kanada on asettanut sen rajan 55 vuoteen, Saksa, Ranska, Espanja, Italia, Hollanti myös viime päivinä niin asettaneet 60 vuoteen ja itse asiassa juuri tuli uutinen, että Angela Merkel Saksassa, joka on yli 60, niin on ajatellut, että, että hän tämän rokotteen ottaa ja nähdään siitä varmaan uutisklippiäkin. Australiassa on laitettu raja 50 ikävuoteen, mutta sillä tavalla, että on sanottu, että jos ihminen itse haluaa sen rokotteen alle 50 ottaa, niin se on myös mahdollista. Ja sitten muut maat ei ole joko antaa sitä edelleen kaikille tai eivät ole vielä päättäneet. Ja maailman terveysjärjestön turvallisuustoimikunta perehtyy myöskin siihen, että kuinka paljon näitä, näitä tota haittareaktioita on muualla maailmassa nähty ja mitä se sitten tarkoittaa niin kuin kansainvälisesti tämän rokotteen suositukselle. Mä näytän tätä teille sen vuoksi, että, että tämmöistä niin kuin yhden totuuden tietä tässä ei välttämättä ole, vaan jokainen maa tulkitsee tätä omasta lähtökohdastaan ää, lähtien. Ja kun tietoa tulee lisää, niin nämä suositukset todennäköisesti tulee sitten tästäkin vielä elämään eteenpäin. Ja silloin kun me puhutaan näistä haitoista, harvinaisistakin haitoista, niin meidän on hyvä muistaa se, miten korona kohtelee ihmisiä, eli miksi me halutaan rokottaa koronaa vastaan. Me tiedetään, että ikä on suurin vakavan taudin riskitekijä. Jos katsotte tätä, tätä graafia tässä, missä näette, että on ilmaantuvuus ikäryhmittäin per 100 000 per viikko, ja tuolla alhaalla näette, että siellä on ihmisen iät, niin sehän nousee ihan eksponentiaalisesti tuo kuoleman riski koronatautiin niin, että se nousee jo sieltä 50, mutta että sitten 70 se ryhtyy menee todella kovaa ylöspäin. Samaten tehohoitoon joutuminen on toki nuoriakin, mutta paljon vähemmän kuin sitten taas katsotte 50-60 ylöspäin. Hyvin vanhojat, vanhat ei joudu tehohoitoon sen vuoksi, että he, tehohoito on niin raskas asia heille, että tota, useimmiten he ei kestäisi sitä. Ja Maija, joka on tehohoitolääkäri, niin voi kertoa meille lisää näistä, näistä tapauksista ja minkä vuoksi näitä rajauksia tehdään. Ja, ja sitten tuossa tietysti näkyy tuo, myöskin tuo äh, sairaanhoitoon joutuminen. Siinäkin on hyvin voimakas ikägradientti. Eli tästä kaikesta, miten, äh, miten korona on vakava kenellekin, niin johtuu sitten se, että, että tota, me mietitään sitä, että kenelle tämmöinen äh, harvinainen, toki vakava haitta, äh, sitten, äh, sitten tota, kuinka paljon se painaa siinä kun verrataan koronan taudin aiheuttamaa haittaa ja mitä ihmiselle koituisi sitten siitä, jos hän ei ole rokotettu, vaan että hän kohtaisi koronan ja sitä kautta sairastuisi. No, siinä tietysti vaakakupissa painaa sitten, kun ihminen miettii, että haluaako hän ottaa rokotteen, niin, niin kuinka tehokkaita ne koronarokotteet on. Ja tästäkin on paljon tarinaa maailmalla. Ja silloin aina kun te kuulette jonkun äh, ihmisen sanovan, että tämä rokote on tehokkaampi kuin toinen, joka teho lasketaan tämmöisestä matemaattisesta kaavasta, että rokotteen teho on yksi miinus riskisuhde, ja se riskisuhde on äh, tämän estettävän taudin ilmaantuvuus rokotetuilla, ja sitä verrataan rokottamattomiin. Niin teitä täytyy kysyä itseltään, että koska on tutkittu, missä tätä on tutkittu, mistä maasta tämä tieto tulee, keitä siellä on tutkittu, onko ne ollut vain nuoria vai onko ne ollut vähän vanhempia vai ihan vanhoja, onko kaikki ikäryhmät tässä mukana ja millä tavoin on tutkittu, onko katsottu vain PCR vai onko katsottu myöskin muita, muita indikaattoreita sille koronataudille. Ja mikä oli sen tehomittari, että, että, oliko se tehomittari se, että se oli sairaalahoitoinen tauti, mitä haluttiin ehkäistä, vai oliko se niin, että katsottiin kuolin, kuolemaltaehkäisyä. Ja myöskin hyvin tärkeä asia, että mikä oli se vallitseva virustyyppi siellä paikassa, missä tämä teho laskettiin. Koska me tiedetään, että rokotteen teho jonkin verran vaihtelee myöskin virustyypin mukaan. Eli kaikki nämä asiat on hirveän tärkeitä teidän kysyä ennen kuin te lähdette uskomaan suoraan sitä, että joku sanoi, että tämä rokote on parempi kuin toi. Koska itse asiassa tällä hetkellä me ei voida sanoa, että yksi rokote olisi parempi kuin toinen tehon näkökulmasta. Nämä Suomessa käytössä olevilla koronarokotteilla, niin on erinomainen teho vakavaa tautia vastaan. Tarkoittaa sairaalahoitosta vakavaa tehohoitoa joutuvaa tai kuolemaan johtavaa, niin sekä RNA-rokotteiden että adenovirusvektorirokotteiden teho on noin 90-100 prosenttia. Teho on hyvä myös tätä lievempää tautia ja infektioita vastaan. Tässäkään nämä rokotteet ei paljonkaan toisistaan eroa. Ne vaihtelee 60-80 prosentin välillä ja se vaihtelu yleensä johtuu ei niinkään siitä rokotteesta, vaan noista asioista, mitä tuossa äskeisessä slaidissa teidän kanssa kävin läpi. Ja sitten tietysti nämä muuntovirukset, ne saattaa muuttaa tämän tilan, tilanteen sekä RNA- että adenovirusvektorin rokotteen osalta. Ja ensimmäiseksi hän mediassa oli tämä Etelä-Afrikan tutkimuksesta, missä astrazeneca rokotteen tehoa näihin lievempiin tautimuotoihin nähtiin, että sitä ei juuri ollut. mutta itse asiassa tänä aamuna on tullut Israelista ihan vastaavaa tietoa Etelä-Afrikan variantti RNA-rokotteella annettuna, niin, niin siellä on kahdeksan kertaa enemmän tätä tautia niillä, joilla se Etelä-Afrikan variantti oli. Eli tämä kertoo vain meille siitä, että nämä virukset, kun ne muuntautuu, niin ne pystyy tältä rokotesuojalta sitten välttymään. Ja, ja, tämähän on meille tietysti haaste. Lääkevalmistajat on siihen jo vastaamassa ja tekemässä, räätälöimässä meille uusia rokotteita, jotka sitten pystyy näitä, näitä muuntoviruksia vastaan myöskin tuottamaan suojaa. No, miten Suomessa koronarokotteiden tehokkuus on? Meillä on tutkittu tartuntatautirekisterin ja rokotusrekisterin tietoja yhdistämällä näitä sekä RNA- että AstraZenecan rokotteita ja siinä on ikä ja sukupuoli ja riskiryhmä ja epidemian tilanteen suhteen vakioitu nämä tiedot. Ja suojateho ikääntyneillä on niinkin korkea kuin 74 prosenttia, kun havaintoja on vielä aika vähän, niin tuo luottamusväli on aika laaja. Mutta että tämä osoittaa ihan siihen samaan suuntaan, mitä kansainvälinen kirjallisuus osoittaa. Eniten tätä tehotietoa on saatu Isosta Britanniasta, joilla on hyvät seurantajärjestelmät ja, ja nämä on ihan samaa luokkaa. Sitten suojateho riskiryhmiin kuuluvilla on 84 prosenttia ja taas luottamusväli on jonkin verran laajempi, koska näitä havaintoja eli tautiin sairastaneita ei ole vielä kovin paljon tässä meidän suomalaisessa materiaalissa. No, sitten on myös kysytty sitä, että paljonko ihmiset on sairastuneet jos he ovat saaneet rokotteita. Ja puhutaan niin sanotusta läpäisyinfektiosta. Ja näitä oli 13.4. mennessä niin, niin, tullut 781 ja 1,2 miljoonaa annosta kohden. Niin tämä tarkoittaa silloin, että 0,06 prosentilla niin näin tapahtui. Ja valtaosa näistä on tullut ensimmäisen annoksen jälkeen, mikä nyt on ilman muuta selvää, niin kuin Mia äsken näytti, että, että, ykkösannoksia on eniten annettu ja kakkosannoksia hyvin vähän vielä. Osa on toki tullut kahdenkin annoksen jälkeen, mutta näette, että nuo prosentuaaliset osuudet, että kuinka moni rokotetuista sitten on, on tai, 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 rokoteannosta kohdin, niin kuinka monessa on nähty läpäisyinfektio, niin se on hyvin vähän. Näistä 45 oli joutunut sairaalahoitoon, neljä tehohoitoon. Kuolleiden määriä ja kuolinsyitä ei ole meillä vielä tiedossa, mutta me ollaan niitä tutkimassa. Ja samaten muuntovirusten osuutta näissä läpäisyinfektioissa, niin sitäkin me ollaan tällä hetkellä tarkastelemassa. Ja ensi kerralla toivottavasti pystyn niitäkin teidän kanssa jakamaan. No, sitten on kysytty sitä, että, että tartuttaako rokotettu. ja, ja nyt erinomaisia uutisia tulee taas Israelista, jossa rokotuskattavuus on jo korkea yli 60 prosenttia. Ja siellä Israelin tehokkuustutkimuksissa niin on nähty, että suojateho oireettomalta infektiolta on 52 prosenttia ensimmäisen annoksen jälkeen jopa 90 prosenttia toisen annoksen jälkeen. Ja tämä on meille erinomaisia hyviä, hyviä tietoja sen lisäksi, että nämä virusmäärät myös nelinkertaisesti vähenee noin kuukauden kuluessa rokotuksen jälkeen. Eli me voidaan olla tästä hyvillä mielin niin, että ihminen, joka on rokotettu, jos hän altistuu, niin hän hyvin pienellä todennäköisyydellä sen jälkeen enää kantaa tota virusta. Tähän tarkoittaa sitä, että myöskin nämä tartuntaketjut saadaan sitten pysähtymään. Eli aikaisemmin meillä oli iso kysymysmerkki tässä, nyt meillä on enemmän ja enemmän dataa, joka kertoo, että, että rokotettu todennäköisesti ei välitä sitten virusta eteenpäin. Tämä oli varmaan kaikki, mitä tämmöisenä uutispläjäyksenä nyt halusin tuoda ja sitten varmaan voitaisiin ottaa niitä kysymyksiä, joita oli kasapäin. Kyllä, kiitoksia esityksistä. Siirrytään kysymyksiin ja otetaan tässä ensin muutama tämmöinen yleinen koronarokotteita koskeva kysymys. Miten koronarokote oikein toimii kehossa? Mihin se sen teho perustuu? Sen teho perustuu siihen, että nämä mitä, mitä nyt tässä näytin, siis näitä erilaisia teknisiä alustojahan on seitsemän, mutta että nämä mitä meillä tällä hetkellä on käytössä, niin on tämmöistä kohtuullisen uutta tekniikkaa, parikymmentä vuotta on näistä tiedetty, jotka perustuu siihen, että siinä viedään sen viruksen piikkiproteiinia koodaava perimän pätkä lihakseen ja, sitä kautta se sitten lihassolussa ryhtyy tuottamaan sitä piikkiproteiinia, jota vastaan sitten syntyy niitä vasta-aineita ihmisessä. Tämä on aika vallankumouksellinen tapa tehdä näitä, että sen sijaan, että meillä olisi rokotetehdas tuolla, tuolla ulkopuolella, niin itse asiassa se rokotetehdas on, on ihmisessä itsessään. Hyvä, kiitoksia. Ja tässä esityksessä vilahtelikin näitä prosentteja tästä suojatehosta, mutta vielä mitä tarkoittaa, että rokotteen suojateho on esimerkiksi 90 prosenttia? No, jos me katsotaan, katsotaan tuota kaavaa, niin sehän tarkoittaa sitä, että se on se yksi miinus riskisuhde. Eli me katsotaan, että kuinka paljon on ilmaantunut koronatautia rokotetuilla verrataan sitä, kuinka paljon sitä on ilmaantunut rokottamattomilla, ja vähennetään tämä yhdestä, ja sitten kerrotaan se sadalla, me saadaan ne prosentit, niin, niin tätä se kertoo, se on niin kuin se suhde, suhde siinä näiden rokotettujen ja rokottamattomien riskissä saada tämä tartunta. Hyvä, ja sitten tämä rokotteen antama suoja, niin kuinka kauan se kestää? No sitä me ei vielä ihan varmasti tiedetä. Pisimmillään nämä rokotetut, ne ensimmäiset tutkimukset on aloitettu vuosi sitten keväällä, että ensimmäiset rokotetut on nyt noin vuoden olleet rokotteen suojassa ja sitä tutkitaan koko ajan, mutta näyttää siltä, että, että kestää, kestää ainakin nyt tämän vuoden verran. Rokotteen teho saattaa laskea ajan funktiona, mutta että miten se tulee sieltä alas, ja mikä kaikki siihen vaikuttaa, niin sitä emme vielä tiedä. Täytyy seurata tilannetta. Tähän tietysti sen rokotteen suojatehoon vaikuttaa ei pelkästään se, se niin vasta-aineiden ja niiden, niiden, solujen kesto, mutta myöskin se, että kuinka paljon virukset muuntuu. Että meillä saattaa olla suojaa sitä, niitä alkuperäisiä viruksia vastaan, mutta sitten me ehkä tarvitaan tehosteannoksia muuntuneita viruksia vastaan. Ja tämä on työ, joka on tällä hetkellä Menossa ja, ja itse asiassa niin, niin Suomessa on, on jo käynnissä keskustelut siitä, että pitäisikö meidän varautua tehostamaan. Iso-Britannia on jo sanonut, että he varaa tehosteannokset koko väestölleen. Tästä päästäänkin näihin variantteihin, joita on jo liikkeellä. Niin onko tietoa, kuinka hyvin eri valmistajien rokotteet tehoavat koronaviruksen variantteja vastaan? No itse asiassa tämä oli nyt tämä, mitä, mitä tota näytin, niin varianteista nämä, nämä tota brittivariantit, niitä kohtaan se teho on lähestulkoon yhtä hyvä, muutaman prosentin alempaa luokkaa kuin, kuin siihen alkuperäiseen Wuhaniin. Mutta tämä Etelä-Afrikan B1351, niin tämä on se ongelmallinen. Ja sen osalta niin me tiedetään, että teho on jonkin verran alentunut, mutta kuinka paljon, niin siihen me tarvitaan vielä lisää tietoa. On todennäköistä, että nämä vakavat tautimuodot, niissä tämä solusitoinen immuniteetti on tärkeämpää, niin näyttää siltä, että siinä ei ole tapahtunut muuntoviruksessa juurikaan muutosta niissä oleellisissa kohdissa. Eli tästä voisi vetää sen johtopäätöksen, että vaikka lievät taudit ehkä ei niin hyvin estyiskään muuntoviruksen aiheuttamana, niin kuitenkin vakavat tautimuodot estyisivät. Mutta siitä me tarvitaan lisää seurantatietoa. Tämä Tämä koskee kaikkia rokotteita, sekä RNA-rokotteita että adenovirusvektorirokotteita. Tällä hetkellä emme voi sanoa, että yksi rokote olisi parempi kuin toinen Etelä-Afrikan varianttia tai Brasilian varianttia vasta. Hyvä. Mennään sitten koronarokotusten järjestämiseen täällä Suomessa. Millä perusteella on päätetty, mitä rokotetta annetaan millekin ryhmälle? Millä perusteella siis lääketieteeseen riskiryhmille vai ylipäänsä? Eri tähän rokotajärjestykseen No Rokotusjärjestyksestä, niin, niin se nousee suoraan meidän valtakunnallisesta rokotustrategiasta, missä me ollaan päätetty, että me halutaan estää kuolemia, me halutaan estää elinvuosien menetystä, me halutaan estää vakavaa tautitaakkaa ja me halutaan ylläpitää terveydenhuollon kantokykyä. Eli tämä on, on se päämäärä. Ja silloin meidän tietysti täytyy mennä siihen, siihen tuota kuvaan, joka, joka mulla oli tuolla tähän näin. Että kysytään, että kuka on nyt sitten suurimmassa riskissä kuoleman riskissä tai vakavan taudin riskissä. Ja sen vuoksi on valittu tämä ikäperusteinen, että tullaan iästä ylhäältä alaspäin. Ja sitten on katsottu, kun ollaan tultu tuonne 70, niin ketä, ketkä sen jälkeen on suurimmassa riskissä. Ja ollaan laskettu näitä erilaisia lääketieteellisiä riskitekijöitä, kuten kroonista munuaistautia tai, ää, tai, ää, tai tota, ää, diabetesta tai uniapnea tai, tai syöpiä. Ja niistä on nähty sitten, että näiden sairastuneiden keskuudessa, kenellä on ollut riskitekijöitä ja kuinka paljon se on sitten lisännyt heidän vakavan taudin, taudin, riskiä, niin tästä tämä nousee ihan suoraan. Tietysti sitten on ne sairaan sote-ammattilaiset, joiden kohdalla niin, niin he, heidät on otettu sen vuoksi, että he on suuressa tartuntariskissä, kun he tekevät töitä koronapotilaiden kanssa tai tekevät diagnostiikkaa, niin, niin heidät on myös nostettu sinne ylös. Mihin sitten perustuu rokotteiden 12 viikon annosväli ja miksi THL voi poiketa valmistajan ohjeesta? Tosi tärkeä kysymys. Nämä rokotevalmistajat, kun ne lähtivät tekemään näitä tutkimuksia, niin heillä oli mielessä se, että he eivät vielä tiedä, että kuinka immunogeenisia ja hyviä nämä rokotteet ovat. Niin sen vuoksi he ottivat semmoisen aika tiukan aikataulun 3-4. Viikkoa, ja ajattelin, että sitten ainakin varmasti niin saadaan hyvin immunogeeninen rokote. Ei ollut aikaa kokeilla erilaisia aikatauluja kaksi viikkoa, neljä viikkoa, kahdeksan viikkoa, puoli vuotta, mitä oltaisiin ehkä rauhan aikana tehty. Ja niinpä niin ollaan saatu sitten rokotteita, joilla on aika tiukka se aikataulu. Mutta nyt me tiedetään noista tehotutkimuksista ja myöskin käytännön kokemuksesta ja immunologisista töistä. Että itse asiassa se immuniteetti äh, yhdenkin annoksen jälkeen niin on oikein hyvä. Ja me ollaan nyt nähty, että myöskin teho on oikein hyvä. Ja kun me mietittiin kansallista strategiaa, niin me ajateltiin, että on tärkeämpää saada mahdollisimman monta ihmistä rokotettua yhdellä annoksella kuin kahdella annoksella. Ja tästä tuli nyt sitten se, että päätettiin kansallisen rokotusasiantuntijaryhmän ja THL-suosituksella, että pidennetään sitä aikaväliä. Ja se on ainakin toistaiseksi osoittautunut ihan hyväksi päätökseksi. Sitten kuntiin. Eli miksi eri kunnissa on erilaisia käytäntöjä rokottamisessa? Esimerkiksi eri ryhmiä rokotetaan eri järjestyksessä. No eri ryhmiä ei pitäisi kunnissa ihan eri järjestyksessä rokottaa, vaan rokotusjärjestyksen mukaisesti tulisi edetä. Toki kunnilla on vapautta sitten tässä järjestää sitä rokotustoimintaa sillä tavalla, että se, se toimii sujuvasti. Eli limittäin näitä kyllä voidaan näitä eri ryhmiä rokottaa. Ja siirtyä niin kuin seuraavaan jo hyvissä ajoin ennen kuin edellinen kokonaan rokotettu, jotta saadaan sitten ainakin tehokkaasti ne rokotteet, joita sinne kuntaan tulee, niin, niin käytettyä. Ja sitten se, että ne ovat aika eri aikaisia, sitten taas kuntien välillä voi olla eroa. Nyt on pyritty siihen, että nämä 70-vuotta täyttäneet esimerkiksi, niin on, olisi rokotettu aika samaan aikaan ympäri maata. Ja sitä on pyritty toteuttamaan sillä, että sairaanhoitopiireissä on ohjattu nyt enemmän rokotteita niille alueille, joissa ollaan oltu vähän jäljessä tässä, jotta päästäisiin tässä ryhmässä sitten samaan aikaan maaliin. Entä voiko kunta antaa ihmisen itse valita, minkä rokotteen ihminen haluaa? No tässä ei ole annettu valinnanvapautta rokotteisiin. Meillä ei muutenkaan Suomessa ole rokotteissa ollut valinnanvapautta, vaan annetaan sitä, mitä on katsottu, että ihmisille on sopiva. Ja ainoa valinta tässä on ehkä ollut se, että monet kunnat ovat päättäneet, että he ilmoittavat ajanvarauksessa, mitä rokotetta siinä ajanvarauksessa on tarjolla. Joten tällä, tällä tavalla kyllä henkilö voi päättää, että haluaako hän sillä hetkellä sen rokotteen, joka on tarjolla vai odottaako hän myöhempään aikaan, milloin on ehkä jotain muuta, muuta valmistetta sitten tarjolla, mutta valinnanvapautta muuten tällä hetkellä ei ole. Miten sitten kesä vaikuttaa rokotuksiin? Jatkuvatko rokotukset kesän ajan kaikissa kunnissa? Ja mitä jos vaikka tämä tehosten rokotus jää tai viivästyy kesätauon takia? No kyllä, kaikkialla rokotuksia tulisi järjestää niin, että varmasti kaikki saavat ajallaan sen kakkosannoksen. Kyllä, siis sehän ei ole päivälleen tarvitse olla se 12 viikkoa, eh, tokikaan, mutta ilman muuta täytyy varmistaa kunnissa se rokotustoiminta niin, että kesälläkin pystytään nämä tehosteannokset antamaan. Ja täytyy nyt taas muistuttaa sitä, että Pyytäisin kuitenkin, että kävisitte siellä kotikunnassa hakemassa sen tehosterokotuksenkin, koska jos edelleen on, on niukkuutta näistä rokotteista ja niitä ei jaeta kuntiin niin paljon kuin he toivovat, niin siellä voi tulla hankaluutta sitten rokottaa näitä mökkiläisiä, jotka siellä kesällä ovat. Milloin sitten työikäisten ei-riskiryhmiin kuuluvien rokotukset alkavat ja milloin saadaan työterveyshuoltorokotuksiin mukaan? No tuossa minulla oli aikaisemmissa slaideissa oli se, että todennäköisesti päästään jo siihen terveeseen 60-vuotiaisiin, niin tässä toukokuun alkuaika, se riippuu nyt tästä BioNTech-Pfizerin lisämääristä, että päästäänkö siihen toukokuun alussa, vai päästäänkö vasta sitten toukokuun loppupuolella, mutta tässä on tosiaan ennen niitä työikäisiä, niin No osa kuusikymppisistä on edelleen toki työikäisiä, niin, niin siinä. Ja tässä on jokaisessa näissä kymmenvuotisikäryhmässä on noin 700 000 ihmistä. Eli siitä voi vähän katsoa sitten, että jos me saamme peräti 300 000 rokotetta viikossa, niin aika nopeasti saadaan näitä ikäryhmiä rokotettua. Mutta se nyt riippuu tosiaan siitä, onko meillä kaikki rokotteet käytössä vai vai. Onko edelleen rajoitteita näiden rokotteiden käytössä? Mutta edelleen tässä niin tämä yksi annos viimeistään heinäkuun aikana on tällä hetkellä kyllä näköpiirissä. Miten voisiko riskiryhmiin kuuluvia lapsia suojella priorisoimalla lähipiirin rokottamista? No, tämä on itse asiassa asia, joka on jo päätetty, että jos on ykkösriskiryhmään kuuluva lapsi, niin, silloin heidän lähipiirinsä niin saa rokotuksen. Että tästä on tehty THL-päätös ja siitä tulee suositus meidän verkkosivulle. Mia tietää paremmin, että koska se siellä on. Mutta, varmasti mutta tulossa on, ensi, ensi, viikon alussa varmasti. Ensi viikon alussa, joo. Lapsillehan on rokotteita kehitteillä, että itse asiassa useimmatkin valmistajat on, on lapsille rokotteita tekemässä, mutta milloin ne saa myyntiluvat, niin, niin en, emme sitä uskalla. Maija ehkä tietää paremmin kuin Fimea myyntilupien kanssa, niin, niin on, on se Suomen viranomainen. Kuuluko? Joo, näistä lasten myyntiluvista niin en uskalla luvata mitään aikatauluja, että että niiden, niiden, tutkimusten valmistuttua, niin kyllä välittömästi hänen myyntiluvat sitten jätetään, mutta käytännössä kun näissä tuli näissä kaikkien rokotteiden myyntiluvissa tuli hieman yllätyksenä se, että ne eivät tulleetkaan yhtä aikaa, vaan että ne tulivat sitten tuollain muutaman kuukauden välein, niin lapsiohjelma varmaan saattaa mennä samalla tavalla. Kiitoksia. Entä mistä voin tiedustella, milloin oma rokotusvuoroni on tai kuulunko esimerkiksi tiettyyn riskiryhmään? Omasta kunnasta. Siellä on hyvin, jos on internet-mahdollisuus tai osaa käyttää, niin sieltä kunnan internetsivuilta löytyy aikataulua. Erittäin kattavasti on nyt kerrottu kaikkien kuntien sivuilla se, että ketkä ovat järjestyksessä. Juuri nyt rokotusjärjestyksessä ja milloin sitten arvioidaan tulevan seuraavat ryhmät rokotusjärjestykseen. Mutta näistä riskiryhmän kuulumisesta, niin siitä kannattaa kysyä omasta terveyskeskuksesta tai hoitavalta lääkäriltä, kuuluuko näihin riskiryhmiin. Eli heiltä saa sen parhaan tiedon. Miten sitten, jos en pääse rokotettavaksi silloin, kun omaa ikäryhmääni rokotetaan, niin jäänkö kokonaan ilman rokotetta? kukaan ei jää täällä ilman rokotetta, että ilman muuta se oma vuoro ei mene ohi. Eli jos ei jostain syystä pysty sitten rokotukseen menemään silloin, kun sitä omaa ikäryhmää tai riskiryhmää rokotetaan, niin ilman muuta on oikeutettu myöskin myöhemmin sitten ottamaan sen rokotteen. Öö, olen jo saanut ensimmäisen rokoteannoksen. Voinko nyt tavata läheisiäni ja ystäviäni vapaasti? No siis THL suositus tällä hetkellä on, että vaikka olisi rokotettu, niin silti vielä noudatettaisiin näitä maskia ja etäisyys- ja muita suosituksia sen vuoksi, että, että tota, ensinnäkin se, se tuo niin kuin meille yhtenäisyyden tunteen, mutta sitten myöskin se, että ensimmäisen annoksen jälkeen, jos muistatte sitä slaidia, minkä näytin, niin noin 50 prosenttia vähentyy tämä viruksen, viruksen tota, kantaminen. Eli ensimmäisen annoksen jälkeen vielä saattaa kantaa virusta. Ja, ja, silloin se, myöskin se, että itse käyttää rokotettuna, niin, niin suojelee niitä lähipiirin kuulumia. Mutta toki meillä tulee tässä edessä olemaan tilanne, jossa ihminen on saanut kaksi annosta rokotetta ja me tiedetään noista hirveän hyvistä lukemista, että 90 prosenttia viruksen erityksestä on estettävissä, niin silloin rokotettu todennäköisesti hyvin pienellä todennäköisyydellä enää välittää sitä virusta toinen toiselle. Varsinkin sitten, jos kaksi rokotettua on keskenänsä tekemisissä, niin silloin uskoisin, että ei, ei ollenkaan tämmöisiä varotoimenpiteitä tarvita. Hyvä, ja mennään sitten vielä näihin rokotteiden turvallisuuteen ja mahdollisiin haittoihin. Miksi sanotte, että koronarokotteet ovat turvallisia, kun ne on kehitetty niin nopeasti, eikä pitkäaikaisvaikutuksista ole tietoa? No, näistä rokotteista, kun ne on kehitetty nopeasti, niin meillähän on ollut täysin ainutlaatuinen tilanne siinä suhteessa, että meillä on myöskin ollut vaikea pandemia riehumassa samaan aikaan. Eli yleensä, kun tehdään kliinisiä tutkimuksia ja... Roko rokotteenkin kehittäminen on kestänyt kymmenen vuotta, niin ongelmana on myöskin kerätä riittävä määrä potilaita näihin isoihin faasi -3 tutkimuksiin. Mutta nyt tässä tilanteessa niin koronapotilaita oli runsaasti, pandemia oli pahana ja itse asiassa silloin, kun nämä rokotteet tuli tähän kliiniseen vaiheeseen ja tutkimuksia tehtiin, niin pohjoisella pallonpuoliskolla tämä pandemia oli aika hyvin rauhoittunut, oli kesäaika, niin nämä globaalit firmat veivät nämä lääketutkimukset tuonne päivän tasajan eteläpuolelle ja sieltä lähtivät keräämään sitten isoja potilasjoukkoja, joilta pystyttiin keräämään näitä tuloksia. Eli sitä kautta tämä on saatu niin kuin oleellisesti nopeammin kerättyä. Toinen asia on se, että näillähän kaikilla Euroopan, unionin, Euroopan unionissa hyväksytyillä rokotteilla on niin sanottu ehdollinen myyntilupa, eli niistä tulee vielä lisää tietoja ja tuloksia mutta kaikilta vaadittiin minimissään kahden kuukauden seurantadata tämän jälkimmäisen rokoteannoksen jälkeen. Eli siinä kohdalla katsottiin, että rokote on osoitettu riittävän turvalliseksi, koska aikaisemmista, Hanna voi varmasti vahvistaa, mutta aikaisemmista rokotetutkimuksista tiedetään, että lähestulkoon kaikki rokotteeseen liittyvät haitat esiintyvät ensimmäisen kahden kuukauden aikana rokotteen saamisen jälkeen. Joten sen, jäl sen jälkeen ei ole odotettavissa haittatapahtumia. Jos mä tuohon lisäisin vielä, niin, niin rokotteet ovat riittävän turvallisia, jotta niitä voidaan käyttää näin vakavaa tautia vastaan, mikä korona on, että on aina hyödyn ja haitan välinen suhde. Että, että pyyntö siitä, että rokote olisi sataprosenttisen turvallinen, niin se ei ole tästä maailmasta. Että niin kuin näytin, niin näihin aina liittyy kuumereaktioita, paikallisia reaktioita, voi liittyä allergisia reaktioita, ja se vaan pitää hyväksyä, että näin se on. Ja sitten me yritetään pitää mahdollisimman paljon huolta siitä, että mitään vakavia harvinaisia haittoja ei tule, tai jos tulee, niin sitten niiden rokotteiden käyttöä pyritään rajamaan sillä tavalla, että niitä tulisi mahdollisimman vähän. Ja sitten tietysti, jos tulee tilanne, että tautia ei enää ole, riski tautiin on olematon, niin silloin siinä vaakakupissa voi ryhtyä painaa sitten enemmän nämä vakavat haitat. Ja näinhän meillä tehtiin esimerkiksi Suomessa 2000-luvun alussa, jolloin luovuttiin BCG, eli tubirokottamisesta kaikille suomalaisille lapsille, että huomattiin, että siinä tuli liikaa tämmöisiä, tämmöisiä tapahtumia tai tulehduksia enemmän kuin suhteessa siihen, että meillä oli niin vähän tubia enää täällä ympäristössä, että katsottiin, että ei ole enää järkevää altistaa lapsia rokotteelle, jolla sitten on tämmöisiä haittoja. Että, että voi olla, että koronan kohdalla tulee sitten joskus tilanne, että nyt se on selätetty niin, että ei tarvitse enää rokottaa, mutta aika näyttää. Milloin viimeistään vakava haittavaikutus rokotteesta ilmaantuu? Tuleeko se heti rokotteen saamisen jälkeen vai vasta päivien kuluttua? No niin kuin tässä äskeisessä vastauksessakin vähän viittasin, eli ehdottomasti suurin osa rokotteeseen liittyvistä haitoista tulee ensinnäkin muutaman päivän ja ensimmäisen viikon sisällä. Eli nimenomaan nämä tyypilliset oireet rokottamisen jälkeen ovat näitä Näitä mitä tulee. Sitten näitä harvinaisia haittavaikutuksia, mitä on tullut ja nimenomaan näitä vakavia. Allergiset reaktiot tulevat kyllä. Melko, melko, melko lailla välittömästi ja sitten nämä veren hyytymishäiriöt, mitä näissä tässä AstraZenecassa ja Johnson Johnsonissa on todettu, niin nehän ovat käytännössä tulleet kaikki kahden viikon sisällä rokottamisesta ja muutoinkin aikaisemmista rokotteista, niin ensimmäiset kuusi viikkoa ovat se, se aika, jolloin niin kuin haitat ovat ilmenneet. Mennäänkin tästä sitten tähän AstraZeneca-rokotteeseen, joka on ollut paljon nyt esillä. Onko AstraZeneca-rokote saatavilla olevista rokotteista kaikkein heikkolaatuisin? Eikä se laatu ole ihan yhtä hyvä kuin muillakin rokotteilla, että kyllä tämmöinen tiukka lääkeviranomainen, kuten Fimea tai Euroopan lääkeviranomainen, niin ei se heikkolaatuista rokotetta päästäisi, antaisi sille myyntilupaa. Joo, siis kyllä kaikista rokotteista siinä vaiheessa, kun ne tutkitaan, ja kaikista lääkkeistäkin, niin laatu on yksi tärkeä kriteeri, eli se, että rokote sisältää sitä, mitä luvataan, sen verran, mitä, mitä luvataan, ja sitten myöskin tietysti kliininen teho varmistetaan ja turvallisuus. Että nämä kuuluvat ihan näihin normaaleihin asioihin, jotka varmistetaan ennen kuin myyntilupaa myönnetään, että jos on laadullisesti kelvoton tuote, niin se ei tule markkinoille. Miksi 65-69-vuotiaat kansalaiset asetetaan eriarvoiseen asemaan tarjoamalla heidän AstraZenecan rokotetta, jonka haitat ovat suurempia kuin muiden? No, mä haluaisin hieman haastaa kyllä tätä kysymystä siitä, että millä perusteella AstraZenecan haitat ovat suuremmat kuin muiden rokotteiden sellaisesta, meillä ei ainakaan ole mitään näkemystä tai käsitystä, että nämä kaikki rokotteet aiheuttavat ihan reippaan niin sanotusti rokotereaktion, eli nämä tyypilliset inflamaation oireet, mitkä tulevat siinä rokotteen saamisen jälkeen, ja itse asiassa nämä RNA-rokotteet aiheuttavat niitä kahdeksalle kymmenestä rokotetusta, ja sitten AstraZenecan jälkeen on noin kuudella kymmenestä, todettu näitä reaktioita rokottamisen jälkeen. Mitä sitten tulee näihin vakaviin reaktioihin, niin nämä on vähän eri rokotteita, näitä on vähän erilaisia, mutta niin kuin kummallakin on, mutta tota, ei, ei voi mennä sanomaan, että tämä olisi heikko tai huono rokote tai vaarallinen. Ja, ja sitten jatkaisin siihen, että niiden teho on tällä hetkellä niin sen tiedon valossa, mikä meillä on, niin ihan... ihan yhtäläinen. Hyvä, kiitoksia. Ovatko nämä AstraZenecan mahdolliset haitat todennäköisempiä ensimmäisen vai toisen rokoteannoksen jälkeen? No, meillä on tietoa isosta Britanniasta, Maija tietää ehkä tarkemmin, mutta toisia annoksia on annettu noin miljoona siellä ja, ja tota, ei ole nähty tämmöistä signaalia toisen annoksen jälkeen, että ne on kaikki lähes tulkoon olleet ensimmäisen annoksen jälkeen. It, itse asiassa Iso-Britannia sanoi nettisivuillansa lääkeviranomainen, että kaikki reaktiot ovat olleet ensimmäisen rokoteannoksen jälkeen, että, että toisen rokoteannoksen jälkeen heillä on toki kokemusta, mutta näitä reaktioita ei ole ollut. Ja se on se syy itse asiassa, miksi Isossa-Britanniassa suositellaan, että jos on saanut ensimmäisen annoksen AstraZenecaa, niin toinenkin on AstraZenecaa. No sitten, minulle tarjotaan AstraZeneca-rokotetta, mutta en halua sitä. Jäänkö siis kokonaan ilman rokotusta? Ketään ei jätetä ilman rokotetta, että eihän ei ole mitään järkeä siinä, että, että esimerkiksi 66-vuotias riskiryhmäläinen ei sitten saisi rokotetta, jos hän ei AstraZenecaa halua. Toki tällä hetkellä sitten rokotetta joutuu ehkä odottamaan hiukan kauemmin, mutta kuten sanoin aikaisemmin, niin kenenkään rokotusvuoro ei mene ohi. Eli jos nyt ei, ei ole varannut aikaa AstraZenecaan tai on mennyt rokotukseen mutta ei ole sitä sitten halunnut niin ei meillä mitään mitään listaa ole henkilöistä jotka ovat kieltäytyneet rokotteesta eli toki voi sitten myöhemmin varata uuden ajan eli kyllä kaikki jotka haluavat jonkun rokotteen niin kyllä he saavat sitten sen jossain vaiheessa mutta vuoro voi tulla sitten vähän myöhemmin. Entä voiko rokottamista jatkaa toisen valmistajan rokotteella, ja voiko tästä olla jotain haittaa? No tämmöistä äh, rokotteiden yhdistelyä aikataulullisesti, niin sitä tutkitaan paraikaa, ja itse asiassa me ollaan saamassa ihan näinä viikkoina niistä ensimmäisiä tutkimustietoja. Ranska ja Saksa on äh, suositelleet äh, tällä viikolla... Että, että jos on saanut AstraZenecan ensin ja on alle 60-vuotias, niin sitten se toinen annos annetaan RNA-rokotteella, tämä on se, mitä, mitä THLkin päätyi suosittelemaan. Siinä taustalla on se, että kun ajatellaan, että jostain tämmöinen autoimmuunireaktio, niin, niin, niin silloin, silloin tota, se toisella kerralla, niin saattaisi tulla vielä voimakkaampana tämä, tämä vakava haitta. Nyt Isosta Britanniasta meillä ei ole siitä mitään näyttöä, mutta että jos me varovaisuusperiaatteen mukaan eletään, niin silloin me voidaan tehdä näin. Se on toistaiseksi myyntiluvan vastaista, mutta tieto kertyy koko ajan, ja meillä niin biologiselta pohjalta ei ole syytä olettaa, että näin ei voisi tehdä. Eli, eli sen vuoksi teemme näin varovaisuusperiaatteen vuoksi. Kiitoksia. Ja vielä Tanskaan liittyvä kysymys. Miksi Suomi ei lopeta kokonaan astrazeneca rokotteen antamista, kuten Tanska on tehnyt? No, Tanskassa on hyvin erilainen tilanne, että he on lähestulkoon kaikki, kaikki tota vakavalle koronalle alttiit ihmiset jo rokottaneet. Että heillä ei ole sillä tavalla tarvista siinä ikäryhmässä rokottaa enää. Ja se on sitten kuitenkin huolissaan siitä, että jos on niin, että tähän vakavaan veren hyytymishäiriöön, jos se on nuoremmilla niin kuin ilmaantuu enemmän, niin silloin on, taas varovaisuusperiaatteetta noudattaen, ja koska heillä on hyvin paljon RNA-rokotteita, niin silloin he keskittävät ne RNA-rokotteet siihen ikäryhmään. Että, ja, heidän epidemiatilanteensakin tällä hetkellä on aika hyvin kontrollissa. Että eri maat katsoo näitä niin kuin hirveän eri näkökulmasta, että jos, jos ei ole paljon tautia, jos on rokotuskattavuus jo hyvä ja jos ollaan sitten rokottamassa sellaista ikäryhmää, jos ajatellaan, että tämmöisiä harvinaisia vakavia haittoja niin olisi enemmän kuin vanhemmissa ikäryhmissä, niin silloin tämä on se lopputulema. Joo, Tanskassa ei siis ole mitenkään enemmän saatu rokotteita suhteessa kuin Suomessa, mutta, mutta, he ovat katsoneet, että tämä on hyväksyttävä sitten se viive, mikä siitä tulee, että jos he jättävät tämän AstraZenecan käyttämättä kokonaan. Ja tosiaan heillä on kattavasti nämä riskiryhmät rokotettu. Hyvä. Ja sitten viimeinen kysymys. Mitä jos Suomen rokotuskattavuus ei nouse riittävän korkealle tasolle, kun ihmiset eivät halua AstraZenecan rokotetta? No siitä ei kyllä nyt ole ole kyllä ö, vaaraa, että, että, tässä kun katsottiin näitä määriä, minkä verran Suomen rokotteita tulee, niin meillä tulee runsaasti myöskin RNA-rokotteita. Että jos nyt sitten päädyttäisiin siihen, että, että, jostain syystä näitä adenovirusvektorirokotteita ei sitten käytettäisi enää, niin meillä on yhteensä tulossa BioNTech-Pfizerin rokotetta jopa 7,4 miljoonaa ja Modernaa 2,1 miljoonaa, niin tästä äkkiä laskien kyllä niin niin tota 9,5 miljoonaa annosta on tulossa näitä, plus sitten toi Kurevak, joka toivottavasti saadaan käyttöön kesä-heinäkuussa, niin 2,7 miljoonaa lisää. Eli pelkästään RNA-rokotteita tulee näin paljon, joten kyllä kaikille suomalaisille kaksi rokotetta näiden kanssakin saadaan. Hyvä, kiitoksia paljon vastauksista ja kiitoksia yleisölle osallistumisesta ja, ja, tosiaan tästä runsaasta kysymysten määrästä. Ja tämän tilaisuuden tallenne siis lisätään THL YouTube-kanavalle vähän myöhemmin tekstitettynä ja lisää tietoa rokotteista ja rokotuksista löytyy myös thl verkkosivuilta. Kiitoksia ja mukavaa illanjatkoa. jatkoa.